Oletko koskaan miettinyt, mitä pääsiäisenä oikein tapahtui? Jeesus oli tulossa pääsiäisjuhlille Jerusalemiin. Hän ratsasti sinne aasilla. Vanhassa testamentissa kuvataan, että Messias, Jumalan lähettämä pelastaja, saapuu aasilla ratsastaen. Ihmiset Jerusalemin portilla ottivat Jeesuksen vastaan iloiten. He olivat kuulleet ja nähneet Jeesuksen tekemiä ihmeitä ja uskoivat, että hän voi auttaa. Ihmiset tervehtivät Jeesusta heiluttamalla palmun oksia, laittamalla vaatteita tielle ja huutamalla: Hoosianna, Daavidin poika, siunattu olkoon hän, joka tulee Herran nimessä. Siten tervehdittiin kuningasta. Ylipapit, jotka hallitsivat Jerusalemin temppeliä ja johtivat juutalaisten suurta neuvostoa, eivät olleet yhtä innoissaan Jeesuksesta. Heidän mielestään Jeesus pilkkasi Jumalaa tekemällä asioita, jotka kuuluivat vain pelastajalle. He myös pelkäsivät, että joutuisivat Jeesuksen takia ongelmiin roomalaisten miehittäjien kanssa. Niinpä he tekivät suunnitelman, jolla pääsisivät Jeesuksesta eroon. Ylipapit tarjosivat Juudakselle, yhdelle Jeesuksen opetuslapsista, 30 hopearahaa, jos tämä pettäisi Jeesuksen ja veisi ylipappien sotilaat vangitsemaan Jeesuksen. Juudas otti rahat vastaan. Torstai-iltana Jeesus kutsui opetuslapsensa viettämään perinteistä pääsiäisateriaa. Aterian aikana Jeesus kertoi tietävänsä, että yksi opetuslapsista pettää hänet. Opetuslapset ihmettelivät, kuka se voisi olla. Vain Juudas tiesi. Aterialla Jeesus otti leivän, siunasi sen ja sanoi: ottakaa ja syökää. Tämä on minun ruumiini, joka annetaan teidän puolestanne. Tehkää se minun muistokseni. Hän otti myös viinimaljan ja sanoi: ottakaa ja juokaa. Tämä on minun vereni, joka vuodatetaan teidän puolestanne. Näin Jeesus kertoi kuolevansa kaikkien meidän puolestamme. Aterian jälkeen Jeesus pyysi opetuslapsiaan tulemaan mukaansa rukoilemaan Getsemanen puutarhaan. Jeesus polvistui siellä rukoukseen. Hän pyysi taivaan isältä, ettei hänen tarvitsisi kuolla, jos se vain olisi mahdollista. Mutta Jeesus lisäsi vielä rukoukseen sanat: ei niin kuin minä tahdon, vaan niin kuin sinä. Näin hän antoi Jumalan päättää, mikä on parasta. Jumala lähetti enkelinsä Jeesuksen vierelle rohkaisemaan ja vahvistamaan häntä. Kun Jeesus vielä rukoili, paikalle tuli Juudas ylipappien sotilaiden kanssa. Sotilaat ottivat Jeesuksen kiinni ja vangitsivat hänet. Opetuslapset pakenivat paikalta yksi toisensa jälkeen. Jeesus vietiin ylipappi Kaifaan luo, minne kansan vanhimmat ja lainopettajat olivat kerääntyneet. He yrittivät löytää todisteita Jeesusta vastaan, mutta eivät löytäneet. Jeesus ei vastannut heidän syytöksiinsä. Lopulta Kaifas sanoi hänelle: sano meille, oletko sinä Messias, Jumalan poika? Jeesus vastasi: itsepä sen sanoit. Ja hän kertoi, miten hän tulee vielä istumaan Jumalan oikealla puolella ja palaa vielä takaisin. Silloin ylipappi ja neuvoston jäsenet syyttivät häntä Jumalan pilkkaamisesta ja totesivat, että hän on ansainnut kuoleman. Koska juutalaisten suuri neuvosto ei voinut tuomita ketään kuolemaan, Jeesus vietiin aamulla maaherra Pilatuksen eteen.
Pilatus kuunteli ylipappien esittämät syytökset ja hämmästyi, kun Jeesus ei vastannut niihin mitään. Pilatus antoi palatsinsa ulkopuolelle kokoontuneelle kansanjoukolle mahdollisuuden valita, vapauttaako hän Jeesuksen vai Barabbas-nimisen miehen, joka oli kuuluisa murhaaja. Ylipappien yllyttäessä kansa vaati Barabbaan vapaaksi ja Jeesuksen ristiinnaulittavaksi. Kun Pilatus näki, ettei mitään ollut tehtävissä ja kun meteli yhä paheni, hän pesi kätensä väkijoukon nähden ja sanoi, minä olen syytön tämän miehen vereen. Tämä on teidän asianne. Ja hän luovutti Jeesuksen ristiinnaulittavaksi. Jeesus ristiinnaulittiin paikassa nimeltä Golgata. Suomeksi se on pääkallon paikka. Hänen kanssaan ristiinnaulittiin kaksi rosvoa, toinen hänen oikealle, toinen hänen vasemmalle puolelleen. Ohikulkeva kansanjoukko pilkkasi Jeesusta. Jeesus rukoili niiden ihmisten puolesta, jotka hänet ristiinnaulitsivat. Hän sanoi, Isä, anna heille anteeksi. He eivät tiedä, mitä he tekevät. Keskipäivällä tuli aivan pimeää. Jeesus huokaisi, se on täytetty, ja kuoli. Silloin temppelin väliverho repesi kahtia, maa järisi ja kalliot halkesivat. Kun ristiinnaulitsemista valvonut sadanpäällikkö näki, mitä tapahtui, hän sanoi, tämä oli todella Jumalan poika. Jeesuksen ystävät pyysivät Pilatukselta lupaa saada haudata Jeesuksen. He saivat luvan ja Jeesus haudattiin ystävänsä Joosef Arimatialaisen hautaan. Haudan suulle asetettiin suuri kivi. Pilatus määräsi sotilaat vartioon Jeesuksen haudalle, etteivät opetuslapset ryöstäisi Jeesuksen ruumista haudasta. Kertomus Jeesuksesta näytti nyt olevan ohi. Varhain sunnuntai-aamuna Magdalan Maria oli ystävineen matkalla haudalle voitelemaan Jeesuksen ruumista. Äkkiä maa alkoi vavahdella ja järistä, sillä Jumalan enkeli laskeutui haudalle. Hän vieritti kiven pois. Vartijat pelästyivät ja vaipuivat maahan kuin kuolleet. Enkeli puhui naisille ja sanoi, älkää pelätkö. Tiedän, että etsitte ristiinnaulittua Jeesusta. Hän ei ole täällä. Hän on noussut kuolleista. Enkeli lähetti naiset kertomaan ilouutista opetuslapsille. Ilouutista siitä, että Jeesus ei ole enää haudassa, vaan hän on noussut kuolleista. Sitä samaa ilosanomaa mekin kerromme tänäkin pääsiäisenä. Ei hän ole täällä. Hän on noussut kuolleista. Thank you.
taivaan isän siunaamaa pääsiäisjuhlaa teille ihan jokaiselle.